Olen Krista Manninen ja toimin tuoteomistajana Wärtsilällä. Mä oon päässyt Wärtsilällä aika moneen projektiin mukaan, eli erilaisia kehitysprojekteja, niin moottoriautomaatiokehitys kuin sekä sitten toimintatapakehitykseen. Eli uudistetaan meidän toimintatapoja nykyaikaiseksi ja halutaan pysyä siellä aallonharjalla. Moni ei ehkä tiedä, että tehdään tosi laadukasta ohjelmistoa, softaa, myös tekoälyratkaisuja ja se, että on mahdollisuus päästä kehitysprojekteihin oikeasti tekemään sitä työtä ja tuoda sitä omaa näkökulmaa esille. Nuorelle uran alussa olevalle ammattilaiselle, niin mun mielestä Wärtsilä on tosi hyvä paikka aloittaa, koska siellä on niitä vanhempia osaajia, ketkä pystyy neuvomaan ja auttamaan näillä osa-alueilla, eli data science, automaatio ja koneäly. Tuki on aina siinä ja myös sun on helppo tuoda ne omat ideat ja näkemykset esille. Ja koska se mitä tehdään ei ole yksinkertaista, vaan siellä on oikeasti haasteita niissä automaatiojärjestelmissä ja softissa, mitä kehitetään. Niin se on tosi hyvä paikka nuorelle osaajalle tulla ja kehittyä.